Ja Faruk Talhe, olkaa hyvä. Kiitos. Itse olen ammattipoliitikko nimenomaan maaliskuussa 22. päivä minun on valitettu ehdokaksi. Poliittinen vastaus on vähän vaikea vastata, mutta Turkin asiasta, mitä minä puhun, se on tärkeintä on, ettei jäsenneuvotteluita lopeteta, vaan sitoudutaan siihen, että Turkki otetaan jäseneksi sitten kun he täyttävät ehdot. Eli siellä on aika paljon ehdot, mitä muille on, Suomelle on, esimerkiksi Ruotsille on, muille maille on. Tulevaisuudessa, kun Turkki täyttää ehdot, ei ole mitään syytä olla ottamatta sitä jäseneksi. Ja Turkki itsenä on päätettävä, haluaako se silloin EU-hun. Tällä hetkellä Turkin jäsenyys on vielä vähän kaukana, ja se on liian kaukana. Eli oikeusvaltio ja demokratia eivät ole riittävän pitkällä Turkissa. Tämä on meidän puolueen vastaus nimenomaan. Aikaisemmin sanoin, itse en ole ammattipoliitikko. Noin 6 vuotta olen asunut Suomessa. Olen oppinut kieliä ja vähän poliitikko, mutta tällä hetkellä olen oppinut, että en paljon siihen voin puhua enempää. Siihen maahanmuuttajan asioista sitä puhun. Itse olen esimerkki vasemmiston puolelle, että he kantaa maahanmuuttajia. Eli he on asettanut minut ehdokkaaksi, koska he tykkäävät maahanmuuttajia ja haluavat maahanmuuttajia tähän näin. Vasemmisto kannattaa kaiken tasa-arvoa, nimenomaan minäkin haluan tasa-arvoa. Se on mies, nainen, turkilainen, suomalainen, kaikki pitää olla tasa-arvoa. Eli seksuaalivähemmistö. Äsken sanoin, että en ole ammattipoliitikko. Euroopan ulkopuolelle tulleen maahanmuuttaja ymmärtää muiden vastaavaa tilanteessa olevien tarpeita. Se on pääasia, mitä minä kantan. Se on ihmisen ihon ja kulttuurin arvon katsomatta tasa-arvo, ihmisarvo. Se on pääasia sisällytetty hänestä minut ja meidän puolelle. Kiitos. Kiitos. Herra Repo, oletteko halunnut vastata kysymyksiin? Joo, kiitoksia. Olkaa hyvä. Kiitoksia. Tein lähempää tuttavuutta kollegani kanssa. Niin, rakkaat ystävät, tuo minkä Faruk sanoi, että me olemme kaikki viime kädessä maahanmuuttajia, sen hän siteerasi minulta. Ihan oikeasti ajattelen niin, että meidän pitää löytää tällainen vertaisuus keskenämme, että loppujen lopuksi me kaikki olemme samanlaisia ihmisiä, oli meidän kotimme missä tahansa. Ja tuo koti voi olla monessa paikkaa samalla aikaa. Nämä ovat valtavan tärkeitä asioita. Meillä on yksi äidinkieli kyllä, mutta nykymaailmassa ja tulevassa me emme yhdellä kielellä enää pärjää. Tai että se yksi kieli pitäisi sitten sisäistää todella sydämen, toisen ihmisen ymmärtämisen ja myötätunnon kieleksi. Siitä on 27 vuotta jo, kun Turkki haki EU-jäsenyyttä. EU-jäseneksi pyrkiminen on pitkä prosessi. Itä-Euroopan maiden kohdalla se tapahtuu liian nopeasti. Mutta Turkki on niin mahtava 7. arvovaltaisin ja rikkain maa tällä hetkellä käytännössä. Ja myös 7. tärkein liikekumppani Euroopan unionin kanssa. Minä todella toivon, että neuvotteluja jatketaan ja että myös uusia laajentumiskappaleita voitaisiin avata. Mutta jäsenyysprosessi on myös sellainen dynaaminen, jo tämä prosessi on hyödyksi kummallekin osapuolelle. Ja minä uskon, että tässä suhteessa suurempi hyödyn saaja on Turkki ja turkkilaiset itse, mutta myös te Suomeen muuttaneet turkkilaiset, koska tämä prosessi kaikkinensa antaa mahdollisuuden Turkille kehittyä, kypsyä demokratiassa, kaikissa niissä kriteerikohdissa, joita me täällä olemme perään kuuluttaneet.
Itse uskon, että realistisinta ehkä on kuitenkin tietty erityiskumppanuus Turkin ja EUn välillä, joka tulee ehdottomasti hyödyntämään puolin ja toisin kumpaakin maata. Sitten meidän pitää olla realisteja. Suuret maat, Saksa, Ranska ja Britannia, ovat ne, jotka viime kädessä päättävät EUn, Turkin jäsenyyden viime kädessä. Mutta en hyväksy mitään pelottelua uskonnolla tai joistain muista syistä. Tämä prosessin pitää jatkua ja se on kaikille osapuolille hyväksi. Miksi minua pitäisi teidän äänestää? Siksi, koska olen erilainen, kuten tekin olette erilaisia. Ihan oikeasti, vaikka olen suomalainen ja tässä salissa kreikan ja latinan loppututkintoni tentit suorittanut, niin kuitenkin tunnen olevani ulkomailla. Minun kotini on vanhempien pakko luovutettu Karjala ja Itä-Karjala kaikkinensa ja olen tehnyt työtä maahanmuuttajien kanssa ihan koko elämäni. Yli 30 eri kansallisuutta kuuluu seurakuntaani ja olen jotenkin syvästi kasvanut ihmisenä juuri samaistumalla vähemmistöihin ja minoriteetteihin. Ja kun he puhuivat pienistä ja keskisuurista yrittäjistä, huomasitteko, minä puhuin mikroyrittäjistä. Minä olen myös itse yrittäjä, minun yrityksen nimi on Mitrofoni. Mutta aivan todella tulevassa maailmassa ja lähitulevaisuudessa nimenomaan 1 tai 2 hengen yritykset ovat ne, joilla Eurooppa saadaan kuntoon. Ja tässä maahanmuuttajat ja heidän joukossa nimenomaan turkkilaiset ovat erinomaisia kansalaisia, ja jotka varmasti arvostavat niitä edustajia, jotka heidän etuansa ajavat. Kiitos paljon. Kiitos. Ja sitten Jouko Jääskeläinen, olkaa hyvä. Joo, kiitoksia paljon. Nyt kun me katsomme tätä EU-jäsenyyttä, niin tietysti meidän pitää täällä Euroopassakin katsoa, täytämmekö me itse kaikki kriteerit, täytämmekö me näissä kaikissa jäsenmaissa itse nämä kriteerit, ja aika nöyrin mielin tässä täytyy olla. Kyllä me aika monessa kohtaa luistamme tässä arvoyhteisössämme, emme noudata niitä omia arvojamme, emme toteuta taloudellista oikeudenmukaisuutta ja emmekä toteuta sosiaalista yhteisöllisyyttä ja myöskin mikroyritykset ovat joskus vaikeuksissa ja mikroyrityksillä on kova pyrkimys uudistaa paikkansa Euroopan parlamentissa, niin kuin minullakin on, ja katsotaan miten tässä käy. Siksi tarvitaan nitroa lisää politiikkaa. Ja me tarvitsemme ääniä, ja on hyvä meitä äänestää. Jokainen voi antaa 1 äänen ja vain 1 kertaan. Niin kuin tiedämme, tässä tietysti täytyy katsoa sillä lailla samaan suuntaan, täytyy katsoa Turkissa ja Euroopassa niitä kriteereitä, jotka me olemme luoneet, ja katsoa niitä kotiläksyjä, jotka pitää tässä asiassa tehdä, ja sitten kun kotiläksyt on tehty, niin sittenhän asiat menee eteenpäin. Jos kotiläksyt ei ole tehty, sittenhän asiat tietenkään eivät mene eteenpäin, että varmasti meistä ei kukaan, en minäkään voi luvata mitään helppoa tietää, vaan sääntöjen mukaan etenemistä kaikissa näissä kysymyksissä. Itse olen aika kokenut poliitikko, olen siis 4. kautta eduskunnassa, olen väittänyt tohtoriksi tässä yliopistossa, nyt kun täällä mitään tässä salissa, en tässä salissa, mutta toisessa salissa. Valtiotieteiden tohtoriksi yhteisöllisyydestä, luulen, että siitä asiasta jotakin ymmärrän. Pienyritykset tässä, laitoin itsellenikin tämän sanan, mutta kaikki ehtivät viedä jo kaikki pienyritykset, mutta minäkin ilmoittaudun pienten yrittäjien asialla olevaksi, koska suuret varmaan hoitavat oman asiansa. Meidän kristillisdemokraateille tietysti kristillinen usko on tavattoman tärkeä, mutta kaiken kaikkiaan me edistämme uskonnon vapautta ja korostamme sitä, että jokaisella on oikeus omaan uskoonsa ja sen toteuttamiseen. Tämähän on asia, jota ei kaikkialla maailmassa tietysti sillä lailla pidetä tärkeänä. Ei ole vain raha ja aineelliset asiat, vaan myöskin usko. Ja uskomme on äärettömän tärkeä asia. Tällä